chilisoosia. Mulla tuli tuossa lauantaina paketti tuolta Poppamieheltä. No, Mad Dogin chilisoosi 6 miljoonaa Scoville. Ja ei oteta sillä pienellä lusikalla, mikä tässä tuli mukana. Otetaan vähän isommalla kärällä. Ja mä tuun niin kuolleet tästä. Ei. Mut pitämältä puolta. Let's do die. Mulla tuolla tipauta se. Hell's begin. Tää on mitä aika tuninen. Täällä ihan niinku saman tien. Ruppee eritteitä valumaan suusta. Ei hyvä. Mä en oo tehnyt mitään videoa vähän aikaan. Se johtuu ihan siitä, että mä oon laiska. Mä en oo jaksanut ruveta tekemään mitään videoa. Mä en oo jaksanut ruveta kuvailemaan mitään. Minkä varsinkaan editoimaan eikä mitään. Mä oon nyt keskittynyt ihan pelailuun. Mä menen ruppeen tekemään jossain vaiheessa vähän pelivideon tykkää. Mutta nyt vielä vähän sen uussi konetta tai ei oikeastaan paljon, että mun pitäisi tuon mikkiin hommata vaan enää. Ei oikein hyvä tuon mun headsetin mikki. Nyt tulee ulos vaan. Ei vittu. Vittu tuo kameran valoisuuskin. Vittu polttaa. Tosin Poppamieltä tilasin vähän noita kastikkeita. Tää on 10 plussaa. Kategoriasta sieltä löytyy. Siellä oli pikkusen tuo informaatiovirhe tullut Poppamiehellä sinne, kun mä en muista mitähän se sanoo, että tämä Scoville voimakone kuin siellä sivulla. Mutta se on ihan eri kuin tässä pullossa. Ja tää on oikein tämmönen hieman hedelmäinen maku, mutta tulinen. Polttaa saman tien. Ja itellä ruppee heti närästämään. Maassa kiertää, möngärtää. Tukkoisuuskin on avattu heti. Ei pidä antaa oksennuksen tulla. Tää alkaa. Mä nyt tilaan tossa varmaan lähiaikana lisää. Varmaan nyt yritän jotain kuivattuu. Pippuria. Tai sitten kasvatan itse. Sori tästä valaisuudesta, mä en pysty tuolla lampulla valaisemaan nyt mitään. Siinä paloo polttimot. En oo ostanut uusia. Betty. Hämmäksi. Pistettäis vähän pökköä päässä, eikö vaan? Lisää vaan soosia. Vittu alkaa huippumaan päästä. Ei kuuma.
Ei hyvä. Suosittelen ostamaan kyllä, jos tulisesta kastikkeesta tykättää, niin Mad Dog. On hintansa värdiä. Tää on yhtä helvettiä. Mutta eikä tää ollut tässä. Nähdään. Hyvää päivän jatkoa. Se on Joppi. Ja heipä hei. Ja hyvät ystävänpäivät kaikille.